Kiitos, arvoisat taloushallinnon ammattilaiset. Mä kerron teille näkemyksiäni Suomen taloudellisesta tilanteesta, eli siitä ympäristöstä, jossa te mun käsittääkseni toimitte lähivuosina. Ja tässä on hyviä ja huonoja uutisia, tai ne huonot uutiset on, että me ollaan aika pahassa ahdingossa, mutta hyvät uutiset on, että ahdingosta voidaan kyllä nousta ihan suomalaisten omin toimin. Ja nyt mä en tiedä, onko se sitten jonkun mielestä hyvä uutinen vai huono uutinen, että kaikki riippuu siitä, mitä suomalaiset itse osaa tehdä. Mutta näin se kuitenkin on. Kokonaistaloutta tutkivan makrotaloustieteilijän näkökulmasta, niin meillä on sellainen harvinainen ja pulmallinen tilanne, että meillä on yhtä aikaa ongelmia sekä kansantalouden kysyntäpuolella että tarjontapuolella. Kysyntähän tarkoittaa sitä, miten paljon taloudessa on ikään kuin rahaa ja halua ostaa palveluita tai investointihyödykkeitä. Ja tarjontapuoli taas kuvaa sitä, millainen meidän tuotannollinen potentiaali on, paljonko meillä on ihmisiä töissä, millainen pääomakanta ja osaaminen, eli paljonko se kysyntä, paljonko löytyy tavaroiden ja palveluiden tuotantoa, joka voi vastata kysyntään. Ja meillä on nyt sellainen tilanne, että kumpikin näistä talouden kahdesta puolesta on kehittynyt heikosti. Meidän teollisuus on kriisissä ja uuden luominen vie aikaa. Tämä Nokia-klusteri on pitkälti hävinnyt ja tämä meidän kriisi täältä näin katsottuna on pitkälti teollisuuden kriisi. Ja kun teollisuus on kriisissä, niin me tiedetään ja vähentää työvoimansa, me tiedetään toisaalta aikaisemmasta tutkimuksesta, että silloin pinnan alla kyllä tapahtuu. Vanhoja kannattamattomia yrityksiä häviää ja uusia tulee tilalle, mutta se vie aikaa ennen kuin saadaan mitään, joka on läheskään pystyisi korvaamaan sitä, mitä on aikaisemmin ollut. Ja tähän samaan aikaan sitten tulee tämmöinen keskeinen tarjontatekijä, eli nämä ikääntymisen vaikutukset alkaa näkyä. Eli meidän työikäinen väestö ei enää kasva. Tämä on uusi tilanne Suomessa. Kaikille äänestäjille ja päättäjille ei ole kovin nopeasti valjennut se, että sitten kun suhdanteet normalisoituu, niin tästä ei tulla takaisin sellaiseen kasvutrendiin, jossa Suomi on ollut aikaisemmilla vuosikymmenillä, koska aina aikaisemmin meillä ihmisten, työikäisten ihmisten määrä on kasvanut ja nyt se on kääntynyt laskuun. Ja tämä hidastaa meidän kasvua ja sen ikävä, pirullinen seuraus on siinä, että kun meillä samaan aikaan on taantuma, joka siis taloustieteilijän maailmassa taantuma yleensä johtuu tavalla tai toisella puutteellisesta kysynnästä, niin nyt meillä ei ole myöskään varaa samalla tavalla kuin mitä normaalisti tai aikaisempina vuosikymmeninä ei ole varaa käyttää julkistaloutta ja finanssipolitiikkaa puskuroimaan tätä taantumaa samalla tavalla kuin aina ennen on tehty, koska se, jos nyt voimaperäisesti yritetään taloutta elvyttää lisäämällä julkisia menoja tai alentamalla veroja eli kasvattamalla valtionvelkaa, niin näin syntyvä valtion ja kuntien velka on paljon ongelmallisempaa kuin mitä se olisi ollut aikaisempina vuosikymmeninä just sen vuoksi, että se aktiivisten veronmaksajien määrä ei enää kasvakaan lähivuosikymmeninä. Se aktiiviporukan määrä, joka leipoo sen kakun, josta syntyy ne verotulot ja tulot myös yksityiselle puolelle. Eli siellä on niin kuin pienemmät ja pienemmät kohortit tulevaisuudessa vastaamassa niistä velkasitoumuksista, joita valtio ja kunnat joutuisivat nyt ottamaan, jos me voimaperäisesti elvytetään. Ja sen takia meidän täytyy ajaa aika nuivalla finanssipolitiikalla tässä, vaikka me ollaan taantumassa. Eli vähän niin kuin, jos ajattelee asunto-osakeyhtiön näkökulmasta vaikka, että asunto-osakeyhtiö ei, sen ei kannata ottaa paljon velkaa, jos se tietää, että osa osakkaista häviää ja osa talosta vaikka puretaan, niin siellä on vähemmän vastaamassa siitä velasta kuin mitä nyt sitä on ottamassa. Ja sen takia tämä on talouspolitiikan kannalta hankala. Siis julkistalouden hankala tilanne, julkistalouden heikkous estää tämän taantuman tehokkaamman hoitamisen elvyttävällä finanssipolitiikalla. Ja vaikka me finanssipolitiikalla nyt sitten niin kuin niin, jos tehtäisiin niin kuin nämä kaikkein vaativimmat, niin kuin keynesiläiset vaatii, että käytetään nyt vain finanssipolitiikkaa ja elvytetään tämä niin sanottu tuotantokuilu umpeen, eli se niin kuin
elvytetään talousresurssien normaalille käyttöasteelle, niin sitten me saadaan kyllä työttömyyttä alas, mutta sitten meillä on kahta kauheampi ongelma julkisessa taloudessa muutaman vuoden kuluttua, ja kun sitä ryhdytään säästämään umpeen, niin silloin talous taas lamautuu, koska aina kun julkinen talous säästää ja saneeraa, niin silloin talous taas työntyy taantumaan. Eli meillä ei ole varaa käyttää finanssipolitiikkaa niin kuin taantumassa muuten haluttaisiin käyttää. Tältä tämä näyttää kuvien valossa, jos te katsotte tätä kokonaistuotannon suhdannekuvaajaa, niin se on kehittynyt tällä tavalla taantuman jälkeen. Ja vaikka tässä ei ole ihan viimeiset havainnot vielä mukana, niin me ei olla likimainkaan kokonaistuotannossa sen aikaisemman suhdannehuipun. Me ollaan vielä selvästi sen alapuolella ja tässä suhteessa me aletaan erottua euroalueella niin kuin huonona esimerkkinä monista muista maista. Ja nyt joku voisi tätä kuviota katsellessaan ajatella, että onpa meillä valtava taantuma, kun se meidän trendi oli tuolla ja nyt me ollaan näin paljon sen alapuolella, että kun vaan talous elpyy, niin me päästään jonnekin hyvin korkealle. Mutta oikeasti me ei ollenkaan päästä niin kuin kovin korkealle ja se ikävä tosiasia on, että tämäkin tuotannon taso, niin tämä ei ole niin kovin kaukana siitä meidän normaalitasosta, joka me voidaan saavuttaa sitten, kun matalasuhdanne on ohi. Ja tätä kuvaa voikin sävyttää seuraava kuva, jossa on OECD:n mukaan OECD:n laskelma niin sanotusta tuotantokuilusta. Eli tämä tuotantokuilu eli output gap on, se on meidän makroekonomistien ikään kuin käsite ja sillä tarkoitetaan arvioitua kokonaistuotannon eli bruttokansantuotteen arvioitua prosentuaalista etäisyyttä siitä bruttokansantuotteen tasosta, joka toteutuisi, jos ei olisi taantumaa, vaan oltaisiin tasapainossa. Eli miten monta prosenttiyksikköä meidän bruttokansantuotteen taso poikkeaa normaalitilasta, jossa resurssien käyttöaste on normaali. Ja jos te katsotte tätä OECD-laskelmaa, niin Suomen osalta se on jossain 3,5%, vajaat 4. Eli se meidän normaalitila olisi tästä indeksikäyrästä niin kuin pieni nykäys ylöspäin, eikä päästäisi likimainkaan tuolle kaukana olevalle, kauas jääneelle aikaisemmalle trendille. Miksi tässä on käynyt näin? Mitä tässä on tapahtunut? Palataan siihen kohta. Tältä tämä näyttää tämä kokonaistuotanto koko kansantalouden eri sektoreiden valossa. Kansantalouden kasvu tyrehtyi tuossa 2000, tai bruttokansantuotte romahti tuolla 2008, ja tämä sininen käyrä on siis kuvaa kokonaistuotantoa eri sektoreilla ja punainen käyrä on vaan niin kuin sen läpi piirretty trendi. Ja me nähdään, että tämä on ennen kaikkea tehdasteollisuuden ongelma. Palvelutuotannossa ei ole tapahtunut mitään niin kuin vastaavaa jyrkkää pudotusta ja julkinen sektori niin kuin puksuttaa eteenpäin niin kuin aina, mutta meillä on tehdasteollisuuden kriisi. Nämä on Matti Pohjolan hyödyllisiä kuvia. Mutta jos me katsotaan tilannetta täältä tarjontapuolelta, niin tässä on yksi taustatekijä siihen, että se meidän kuilu on näin pieni. Siis jos mä asetin äsken kysymyksen, että miksi normaalitila on niin lähellä, niin kuin miksi meillä ei ole suurempi tuotantokuilu, vaikka tuotanto on ollut niin heikkoa ja pudonnut niin paljon, niin yksi vastaus on tässä, että tehdasteollisuus on teollisuus ja erityisesti tietysti Nokia ja metalliteollisuus ja metsäteollisuuskin, niin niillä on mennyt heikosti. Ja kun teollisuudesta on hävinnyt kannattavaa yritystoimintaa, niin periaatteessa sitä voi kyllä niin kuin usean vuoden ja vuosikymmenen tähtäyksellä tulla takaisin, mutta se ei ole mitään sellaista, joka voi tulla takaisin kovin pian. Kestää hyvin kauan ennen kuin keksitään uutta ja innovoidaan uutta ja voi olla, että teollisuus ei ollenkaan palaa, todennäköisesti ollenkaan edes palaa sille niin kuin työllisyyden tasolle, jolla se oli ennen tätä kriisiä. Eli meiltä on jotain niin kuin aika pitkäaikaisesti, ehkä peruuttamattomasti ja jollei peruuttamattomasti, niin aika pitkäaikaisesti meillä on jotain hävinnyt. Eli tätä me ei saada takaisin kovin nopeasti, jos ollenkaan. Ja senkin takia tämä tuotantokuilu on pieni, vaikka me ollaan vielä sen aikaisemman huipun alapuolella. Ja toinen vastaus on sitten tässä, johon mä jo viittasin. Tässä on työikäisen väestön määrä, 15-64-vuotiaiden määrä Suomen taloudessa.
se kasvoi aina tuonne vuoteen 2009 asti, mutta sen jälkeen se on alkanut laskea ja se laskee edelleen tuonne niin kuin seuraavat 10 vuotta ja pysyy sitten tuonne 30-luvulle tällä tasolla. Siis nämä vuodet menee 1980 on tuolla ja 2060 on tuolla, 2009 on tuossa. Ja senkin takia se tuotantokuilu ei ole tuon isompi, että kaikki ne käsiparit, joilla se iso tuotanto tehtiin, silloin oli tietysti Nokiaa ja puhelimet meni kaupaksi, mutta on myös niin, että ne käsiparit, jotka silloin oli, niin niitä ei enää ole ja ne käsiparit vähenee edelleen. Eli senkään takia me ei voi ajatella, että me päästäisiin takaisin sille aikaisemmalle uralle. Ja tämä asia näkyy myös sitten, nämä molemmat asiat, mutta erityisesti tämä työikäisen väestön määrän väheneminen, niin se näkyy sitten täällä julkisen talouden puolella ikävällä tavalla. Valtiovarainministeriön näkemys valtion tuloista ja menoista. Menot on jatkanut kasvuaan, tulot on romahtanut alemmalle tasolle. Miksi tämä työikäisen väestön määrän kasvu on niin suuri ongelma julkisen talouden kannalta? No se on näin, että kun meillä meidän hyvinvointivaltio on luonteeltaan sellainen järjestely, jossa osa ihmisistä niin kuin palvelee muita. Ja julkisen sektorin tulot on luonteeltaan niin kuin taloudensa muuttujana sellainen, että ne kehittyy yhtä jalkaa sen kanssa, miten paljon meillä on työllisiä. Eli paljonko siellä on ihmisiä töissä leipomassa sitä kakkua, josta ne verotulot tulee ja yksityisten kotitalouksien tulot tulee. Ja vastaavasti sitten julkisen sektorin menot kehittyy pitkälti sen myötä, miten koko väestömäärä kehittyy ja erityisesti miten ikääntyneen väestömäärä kehittyy, koska ikääntyneet tarvitsee paljon palveluja. Se ei ole hoivapalveluja ja se ei ole tietysti heidän vikansa eikä kenenkään vika, kaikki me vanhennutaan, mutta meidän viimeiset elinvuodet tulee julkiselle kukkarolle kalliiksi. Ja sen takia, kun tapahtuu tällainen kehitys työikäisen väestön määrässä, niin silloin se aiheuttaa pysyvää rakenteellista ongelmaa julkiseen talouteen. Pelkällä tuottavuuden kasvulla ei julkisen talouden ongelmaa saada hoidetuksi, koska silloin kun tuottavuus kasvaa kansantaloudessa ja yritystoiminnassa menee hyvin, se on sinänsä hienoa, mutta silloin käy aina niin, että palkat nousee sen tuottavuuden kasvun myötä. Ja niin markkinataloudessa aina tapahtuu. Se on markkinatalouden rautainen lainalaisuus, että kun työn tuottavuus kasvaa, niin se menee ajan mittaan. Kaikki se työn tuottavuuden kasvu me tulee palkansaajien pussiin, reaalipalkkojen nousuna. Niin sen pitääkin olla. Ja niin se on. Mutta kun tuottavuus nostaa reaalipalkkoja, niin se tietysti nostaa myös julkisen sektorin palkkoja. Se nostaa kuntien ja valtion palkkoja, jolloin julkisen sektorin menot kasvaa samaan tahtiin, kun se tuottavuus kasvaa. Ja sen lisäksi tietysti, kun palkat nousee, niin eduskunnassa tuossa Mannerheimintien toisella puolella, onko se itse asiassa tuolla päin, miten sitä menee, niin siellä pidetään huoli, että tulonsiirrot pysyy palkkojen nousuvauhdissa mukana. Eihän kansanedustajat halua, että lapsilisät tai toimeentulotuki jää pysyvästi jälkeen siitä, miten palkat nousee, jolloin julkisen sektorin sekin puoli kustannuskomponentti nousee. Te taloushallinnon ammattilaisina ymmärrätte tämän hyvin, että kun yleinen tuottavuus nousee, se ei helpota julkistalouden ongelmaa, ja meillä on tästä kuvasta kumpuava iso julkistalouden ongelma, jota kutsutaan myös kestävyysvajeeksi. Toinen, meillä on siis taantuma, ja sitten meillä on julkistaloudessa rakenteellinen ongelma niin pitkälle kuin silmä siintää. Sen lisäksi meillä on kolmas ongelma, se on meidän kustannuskilpailukyky. Ja tässä se ongelma on siinä, että meidän kustannustaso, joka olennaisesti riippuu siitä, mitä tapahtuu työvoimakustannuksille. Eli tämä yksikkötyökustannus, eli paljonko yritykset joutuu maksamaan työpanoksesta, se on inflaatio niin kuin keskeinen se käynnissä pitävä voima. Ja meillä kävi vuoden 2007 jälkeen niin, että meidän tulopolitiikka ei enää toiminut yhtä hyvin kuin aikaisemmin, samalla kun tuottavuuden kasvu oikeastaan loppui ja meni nollaan. Tuottavuuden kasvusta ei voi syyttää työmarkkinajärjestöjä
siinä on osittain näkyy nämä meidän teollisuuden vaikeudet, mutta tuottavuuden kasvun loppuminen ja hidastuminen on myös semmoinen ilmiö, joka on aika yleismaailmallinen ollut. Samanlaisissa maissa kuin Suomi, niin kuin vaikka Ruotsissa ja Saksassa, niin tuossa 2000-luvun puolivälin jälkeen havaittiin, että tuottavuuden kasvu alkoi hidastua. Mä en tiedä, miten vaikka teidän kaltaisissa yrityksissä ja niin, näkyykö tämä niin kuin sillä mikrotasolla, mutta siinä on selvästikin oli jokin aika niin kuin globaali trendi, niin että, eli sen tapainen ilmiö, että jokin sellainen niin kuin uusien innovaatioiden aalto, joka siihen asti oli nostanut tuottavuutta reippaasti, niin se ikään kuin oli tyrehtynyt ja sen ideat oli ammennettu tyhjiin, koska ihan riippumatta mistään finanssikriisistä, niin me alettiin havaita meidän tilastoissa tuottavuuskasvun hiipumista, vaikka niin kuin Saksan, Ruotsin, Ranskan, hyvin monen maan tilastoissa. Ja mitä Suomessa tapahtui, oli, että saman aikaan kun tuottavuuden kasvu heikkeni ja meni oikeastaan nollaan, ja siihen tuli lisäksi vielä tämä Nokian huono onni, niin samaan aikaan meidän tulopoliittinen yhteistyö kariutui, eikä työmarkkinaosapuolet enää kyenneet yhtä hyvään yhteistyöhön kuin ennen, jolla yhteistyöhön, jolla olisi pidetty palkkojen nousu tämän tuottavuuden hidastuneen kehityksen mukaisessa kurissa. Ja kun tähän tuli vielä se, että kun työttömyys oli laskenut noin 6% tasolle, niin se näyttää se 6% taso olevan sellainen, että kun sitä aletaan lähestyä, niin silloin meillä palkkojen nousuvauhti kiihtyy muutenkin. Eli niin kuin taloustieteilijän termein, tämä 6% työttömyys näyttää olevan sellainen rakennetyöttömyys tai nairu, niin kuin me sanotaan teknisellä jargonilla, että kun sitä lähestytään, niin silloin palkkojen nousu kiihtyy liian nopeaksi. Ja se tarkoittaa myös sitä, että Suomessa on hyvin vaikea päästä 6% työttömyyden alapuolelle pysyvästi, koska se aiheuttaa sitten aina kiihtyvien palkkojen ja hintojen nousun ongelman, joka syö kilpailukyvyn ja lopettaa työllisyyden kasvun. Ja sen takia nyt meillä on väärä kustannustaso suhteessa Saksaan ja euroalueeseen. Meidän pitäisi pystyä sitä alentamaan. Se kestää hyvin kauan, koska meidän tuottavuus ei kasva, jolloin yksikkötyökustannukset pysyy korkealla. Ja kaikkialla Euroopassa ja Saksassakin, joka on meille tärkeä referenssi ja kilpailumaa, sielläkin palkat nousee hyvin hitaasti. Eli meillä on päässyt kustannustaso väärälle tasolle ja sen korjaaminen vie aikaa. Ja nyt työmarkkinat on tässä sillä tavalla osa tätä dilemmaa, että vaikka kaikki suomalaiset ajattelee, että meillä on syvä taantuma ja jättiläismäinen työttömyys, niin jos tätä asiaa katsoo niin kuin viileästi ekonomistin silmin, niin meillä ei ole niin valtavaa työttömyysongelmaa niin kuin suhdannemielessä, koska jos rakenteellinen työttömyys, eli se työttömyys, jolle me voidaan niin kuin pysyvästi päästä ilman, että meille tulee kustannus- ja kilpailukykypaineongelmia, jos se on noin 6,5%, mikä minusta olisi realistinen arvio. Ja jos nyt työttömyys, niin kun kausitasoitettu työttömyys on jossain niin kuin 9% tienoilla, niin siinähän ei ole niin kuin 2,5% kaulaa siihen. Nykytilanteeseen joku 2,5% kaulaa siihen niin kuin normaalitilaan. Eli vaikka talous lähtee käyntiinkin ja vaikka sitä finanssipolitiikalla elvytettäisiin, niin noin sitten kun työttömyys olisi kasvanut, olisi laskenut noin 2,5%, ja se ei ole kuin jotain 60-70 000 ihmistä, niin silloin me oltaisiin uudestaan sillä tasolla työttömyydessä, jossa palkat alkaa nousta liikaa. Eli myös tältä puolelta näyttää siltä, että hei, ei meillä olekaan mikään niin valtavan niin kuin iso käyttämätön potentiaali, vaan me ollaan aika lähellä meidän potentiaalin rajoja, koska rajoite työllisyyden kasvulle se ei ole se työ- ja elinkeinoministeriön laskema työttömien määrä, vaan se varsinainen käyttämätön ihmispotentiaali on markkinataloudessa se, joka voidaan työllistää ilman, että meille tulee vakausongelmia. Ja nyt kun eli liian kovaa hinta- ja palkkapainetta. Ja jos se liian kova hinta- ja palkkapaine alkaa lyödä päälle jo siinä vaiheessa, kun
työttömyys on jossain 6,5 hujakoilla, niin ei tässä ole niin valtavaa työvoimareserviä nykyisin rakentein saatavissa. Eli meidän on me tarvittaisiin pitkäaikaista talouden ja työllisyyden kasvua, mutta voi hyvin käydä niin, että se hirttää kiinni myös liiallisiin palkkapaineisiin jo muutaman vuoden kuluttua. Nimittäin historiahan näyttää tältä, että kun työttömyys laski tuonne 6%, tässä on eri maiden työttömyyskäyriä, sininen on toi Suomi. Työttömyyshän oli laskussa 00-luvun nousukaudella aina tuonne vuoteen 2008 asti, kun me tultiin sille 6% työttömyyden tasolle, niin mitä silloin tapahtui meidän yksikkötyökustannuksille? Yksikkötyökustannukset, se on tämä sininen käyrä, no ne alkoi räjähtää ylöspäin. Eli kun työttömyys alkoi raapia sitä 6% alarajaa, niin suomalainen tupojärjestelmä ei enää kyennyt tuottamaan palkkahillintää, joka olisi ollut sopusoinnussa sen heikon tuottavuuskehityksen kanssa. Siis yksikkötyökustannukset käsitteenä on varmaan teille tuttu. Sehän on palkkojen nimellisen työvoimakustannuksen nousuvauhti tässä, josta on otettu pois tuottavuuden nousuvauhti, koska sehän kertoo sen, että miten paljon yritys joutuu maksamaan kuin keskimääräistä tuotetusta tavarasta tai palveluksesta, jotta se pystyy sen tuottamaan. Ja tämähän on keskeinen kilpailukykymittari ja tämä kertoo hyvin karulla tavalla, mitä 2007 jälkeen tapahtui. Meidän tulopoliittinen mekanismi ei enää toiminut ja samalla kun meidän tuottavuuskasvu loppui, niin me noustiin jyrkästi ja me ollaan nyt verrattuna meidän keskeiseen kilpailijaan ja referenssimaahan Saksaan, niin meillä on verrattuna, tietysti riippuu vähän siitä, mihin sen vertailupisteen laittaa, mutta meillä oli kuitenkin tuonne 2000-luvun puoliväliin asti, me oltiin ikään kuin oltu Saksan kyljessä tällainen tiukan palkkakurin maa, eikä oltu sellainen maa kuin Kreikka, Espanja, Irlanti, Portugali, jossa kustannukset lähti kestämättömään nousuun. Mutta tämä tilanne muuttui 2007 ja meillä on valtava kaula Saksaan, joka meidän pitäisi jollain tavalla kattaa. Ja yleisesti voi sanoa näistä kaikista ongelmista, että nämä kertoo siitä, että poliittinen järjestelmä ja tämä meidän korporatiivinen palkkasopimusjärjestelmä, ne ei ole kyennyt sopeutumaan tähän nykyiseen globalisoituneeseen markkinatalouteen ja alhaiseen inflaatioon. Me ei olla riittävän kaukokatseisesti sopeuduttu siihen, että meillä tulee tämä jyrkkä väestön ikärakenteen muutos, josta mä näytin tuossa kuvan. Siihenhän olisi pitänyt sopeutua jo paljon aikaisemmin, niin että oltaisiin pidennetty työuria ja rohkaistu maahanmuuttoa ja saatu rakenteellista työttömyyttä alas niin, että meillä olisi enemmän työllisiä ja työtunteja taloudessa, jolloin meidän hyvinvointivaltio voitaisiin rahoittaa. Ja samaten meillä pitäisi olla euromaana sellainen tulopoliittinen malli, että me kyetään pitämään palkkojen kehitys sen tuottavuuskasvun ja tämän euroalueen inflaation mukaisessa kurissa. Ja tämä repsahti puolestaan selvästi vuonna 2007. Eli meillä on, vaikka ei voi sanoa, että tässä olisi tehty jotain aktiivisia ikään kuin makrotaloudellisia tai talouspoliittisia rikoksia, niin voisi sanoa näin, että nämä ei ole sins of commission, vaan sins of omission. Eli täällä on eletty liian sinisilmäisesti, ei ole sopeutettu, ei ole tulopoliittista mekanismia tiukennettu ja ei ole kaukokatseisesti sopeuduttu tähän väestön ikääntymiseen. Ja tässä me ollaan jäljessä muista Pohjoismaista. Ehkä se Nokian pitkään jatkunut hyvä menestys tuuditti sellaiseen ajatukseen, että kaikki on hyvin, ei tarvitse tehdä rakenneuudistuksia, kun meillä on Nokia. Ja nyt tämän johtopäätös on, että meillä on hyvin vaikea toimia tässä taantumassa. Vaikka me ryhdyttäisiin elvyttämään, niin me törmättäisiin yhtäältä tähän julkistalouden syvenevään alijäämään ja sitten, niin kuin mä yritin tuossa perustella, niin myös palkkakustannusten nousuun jo aika pian, ennen kuin tämä meidän tulopoliittinen mekanismi on korjattu. Ja sen takia me tarvitaan semmoista strategiaa, jossa jollain tavalla on mukana nämä kaikki asiat. Me tarvitaan sellaisia rakennereformeja, joilla me lisätään työllisyysastetta Suomessa. Sen takia tämä eläkereformi on tärkeä ja sitä pitäisi jatkaa
jossain vaiheessa poistaa tämä työttömyyseläkeputki ja meidän pitäisi saada opiskeluajat lyhyemmiksi, naiset nopeammin äitiyslomalta ja kotihoidon tukikausilta töihin. Kaikki semmoinen, mikä lisää työntekoa, niin se tuo meille julkista taloutta, vahvistaa julkista taloutta. Meidän pitäisi samaan aikaan luoda niin kuin semmoinen tulopoliittinen mekanismi ja uudenlaisia työehtosopimuksia, joilla yritysten kilpailukyky saadaan kuntoon. Ja jos luodaan odotuksia myös kansainvälisille sijoittajille siitä, että Suomeen kannattaa tulla, täällä on kannattavaa teettää työtä, täällä ei yksikkötyökustannus maksa liikaa ja että tämä, mitä tässä nähtiin, niin tämä ongelma ei toistu. Et suomalaiset päättäjät ja ammattiliitot ja EK on ymmärtänyt, että tämä on ongelma ja sitä ei tehdä enää uudestaan. Eli jos me tehdään tämmöisiä rakennereformeja, niin silloin meillä olisi tulevaisuudessa isompi kasvupotentiaali ja silloin me kyllä voitaisiin elvyttää vähän enemmän finanssipolitiikallakin. Mutta jos me nyt vaan lähdetään elvyttämään, niin silloin se törmää kestävyysongelmaan, eli kahta kauheampaa julkistalouden alijäämään ja kustannusten nousuun. Toisaalta jos me tehdään vaan näitä rakennereformeja ja työmarkkinareformeja, niin silloin voi olla, että meidän suhdannekehitys säilyy niin kuin pysyy aika heiveröisenä, eli sekään ei välttämättä ole hyvä. Me tarvitaan myös kokonaiskysyntää, mutta tämmöinen strateginen kokonaisuus Suomesta puuttuu. Jotkut kannattaa elvytystä ja ei rakennereformeja, jotkut kannattaa rakennereformeja ja ei elvytystä. Tämä on vaikea tilanne päättäjille. Kun äänestäjien kuva globaalista taloudesta on jotenkin kovin mun mielestä epärealistinen ja ikään kuin katkera. Ihmiset ajattelee Suomessa, että kaikki on jotenkin Apple-yhtiön vika tai Rahaliiton vika ja ei oikein nähdä sitä, että tässä on kysymys meidän oman talouspolitiikan ongelmista. Ihmiset, mä kohtaan jatkuvasti näitä kysymyksiä, että miksi nyt vaaditaan sitten palkansaajilta nollalinjaa, miksi ei voida tinkiä voitoista ja osingoista. No te tiedätte sen varmaan oikein hyvin, että ei niistä voida tinkiä, kun me ollaan osa globaaleja pääomamarkkinoita, niin se pääoman tuottoaste, se määräytyy kansainvälisillä markkinoilla ja jos ei täällä voi tehdä kannattavaa yritystoimintaa, niin sitten sekä suomalainen että kansainvälinen pääoma menee jonnekin muualle, että palkansaajien kannattaa tässä tinkiä sen takia, että se on heidän oman etunsa mukaista, jotta meillä olisi hyvä työllisyys ja globaaliin talouteen pitää suhtautua tällä tavalla realistisesti, mutta nämä tämmöiset kovat reformit työntarjontapuolella, ja, niin ne näyttää kuitenkin johtavan jonkinlaiseen poliittisen populismin nousuun ja Suomessa näyttää olevan valtavia odotuksia siitä, että valtio ratkaisee ongelmat ja perustaa jotain uusia digitaalisia telakoita tai muuta, joilla ongelmat ratkeaa sen sijaan, että ymmärrettäisiin, että täytyy toimia globaalin talouden ehdoilla. Jos me ei saada tämmöistä hyvää strategiaa, jos olisi kaikki nämä elementit, sekä rakenneuudistukset että elvytys, niin tällainen heikkous voi jatkua useamman vuoden. Velkaantumisaste vaan jatkaa ja tästä tulee menetetty vuosikymmen. Sellainen näivettymiskierre, jossa kasvu on heikkoa, heikko julkistalous, kireä finanssipolitiikka, alhainen työllisyys, heikko kasvu, heikko julkistalous ja niin edelleen, niin tämäkin varmaan loppuu jossain vaiheessa. Kyllä markkinataloudessa on sisäsyntyistä kasvudynamiikkaa, mutta kyllä tämä näyttää niin kuin nuivalta, jos ei mitään uutta tapahdu. Ja sen takia nämä vaalit nyt 2015 on myös hyvin tärkeät. Tulisi sellainen hallitus, joka uskaltaa tarttua näihin kaikkiin. Se voisi vähän elvyttääkin, mutta silloin siinä pitäisi olla todella kova ja uskottava reformiohjelma täällä rakennepuolella työn tarjonnassa ja myös vaatimuksia työmarkkinaosapuolille. Se loisi odotuksia yritysten piirissä siitä, että Suomessa kannattaa toimia, eikä kannata vain siirtää tuotantoa Viroon ja Saksaan. Näin, onko mä ylittänyt aikani tässä, puheenjohtaja? Tämä olin ajatellut kertoa. Kiitos.